mietin, jos tää video saa... jos tää video saa 800, te kuulitte oikein, 800 tykkäystä. Meitsi giveawayttaa tän Hello Kitty -lippiksen jollekin onnekkaalle teille sieltä ruudun toiselle puolelle. Joo, kannattaa niinku liikää. Joo. Juu, eli moro kaikille. Nyt te kuvataan uutta videoa. Ja nyt niinku vlogit. No lit. Oikeesti iso kiitos. Me saatiin 80 000 tilaajaa mun kanavan rikki. Ja niinku mä en pysty ajatella miten paljon se on. Meillä on niinku enää 2000 tilaajaa. Niin meillä on niinku 10 000. Sit kun me saa 10 000 tilaajaa, niin sit tulee oikeesti iso spesiaali. Että kannattaa niinku tilata mun kanava, jos te vielä tilannu. Joo, kannattaa. Joo, mut oikeesti sit kun on 10K tilaajaa, mun tulee oikeesti tosi iso spesiaali. Mä lupaan teille, niinku te ette oo ikinä oottaneet semmoista spesiaalia. No nyt jatketaan. Ja mä olen nyt tällä kertaa Hello Kitty -lippistä päässä, kun en mä jaksa sitä aina pitää. Niin mä oon nyt ihan normaali. Niinku ilman Hello Kitty -lippistä tällaisia. Joo, mutta nyt tää video on se, että reagoidaan musta tehtyihin kuviin tai reagoidaan fanartteihin. Mitä se nyt haluu sanokkaa? Kun te tykkäsit oikeesti siitä viime osasta niin paljon, niin mä mietin, että tehdään nyt toinen osa tätä reagoidaan fanartteihin tai musta tehtyihin kuviin. Koska te oikeesti tykkäsitte niin paljon siitä, niin tää toinen osa. Ja mulla on nyt jotain 6 vai 5 kuvaa kaikkein hauskoja fanartteja, mitä mä löysin. Niin kiitti kaikille, ketkä nää on tehnyt. Deskis on linkit, tai no siis nimet noille IG-tileille, että menkää seuraa. Joo, mutta mennään heti ottaa ensimmäinen kuva. Lukekaa mitä tässä lukee, mä en viitsi sanoa, koska lähtee mainokset YouTubesta. Mä haluan, että mun lähtee mainoksiin. Joo, niin lukekaa tossa tekstissä mitä tossa lukee. Tää on niinku, no aika basic tällainen mustavalkokuva ja toi on tossa mun videossa, mä en muista mikä toi oli. Tuo oli vissiin 10 asiaa minusta tai joku tällainen, niin toi on basic kuva niinku. Joo, tää oli oikeesti hyvä, mä nauron tähän kun mä taas tän näin ensimmäistä kertaa, että joo. Ja menkää seuraa nyt sit Team Katte -hakkoontiin, se tarvii 2 vai 3 seuraajaa. Saa 100 seuraajaa täyteen, niin menkää oikeesti seuraa, sitten yritetään saa sille 100 seuraajaa. Seuraajaa! Mä en saa oikeesti puhua kameralle enää. Niin, sit mennään seuraavaa, eli semmoisen takkoon, että oliko se joku Katte, alaviiva best, alaviiva jotain. Mä muistan. Tän kuvan mä löysin tänään, ja tää on kunnon editti. Tää on jostain mun vanhasta videosta. En mä tajuu. Toi mun ilme. Niinku hyi. Mitä mä oon kehannut näyttää tommonen tuossa on videossa? No toi nyt on varmaan valtettu greenshottiin, mut hyi toi kuva. Niinku... Joo, niin oikeesti tää kuva oli hyvä. Otettu screenshotti, mä veitsin videosta, että... Sitten tulee taas näitä legendaarisia meemejä. Eli ilmeis kun poliisiauto tulee pihaan ja tiedät mitä oot tehnyt. Kun mä katon taas tuohon ikkunaa tossa ja sit mä jotain on puhumassa. Mä aina katon oikeesti tuohon ikkunaan, mä en tiedä miksi, mutta nyt mulla ei ole stauki sun sälekkahtimille kiinni. Niin. Joo, niin oikeesti tää on tää ilme. Tää on tää perusilme, kun näet, että poliisiauto tulee pihaan ja tiedät mitä oot tehnyt. Oikeesti. Näihin mun ilmeisiin on niin helppo keksiä meemejä. Mä teen kaikki erilaisia meemejä. Noihin on niin helppo keksiä meemejä näihin mun ilmeisiin. Niinku tehkää noit meemejä lisää, jos te vaan oikeesti jaksatte. No on niinku, noi on 5/5 noi meemit. Sitten mennään seuraavaa. Tässä on nyt mennyt 2. Eli nyt me lähtee 4. Vai en mä tiedä, mä osaanko sit laskee näissä. Mä ajattelin, mä oon niinku... Seuraava on Samppa ja Mia. Ollaan MLG-lasit päässä ja tossa lukee MLG-mursu. Tää on oikeesti niinku hyvä kuva. Mehän ollaan kunnon mursui Sampankaan, että... Joo, me ollaan kunnon MLG-mursu. Me aina puhutaan Sampankaan MLGstä ja... Mä oikeesti, mä en tiedä. Kertoo kommenteissa, pystyykö jostain eBaystä tai jostain tilaamaan tommosista MLG-laista. Mä oikeesti haluaisin tollaista niinku ihan aiot. Niin, kertokaa mulle kommenteissa, jos tiedätte. Mutta jos siellä on jotain, ketkä tietää, niin kertokaa mulle, pystyykö tommosia laseja tilata jostain eBaystä, koska ne olisit hauskat. Mä haluaisin tällaista MLG-lasit. Mulla olisi 5/5 ne MLG-lasit. Mulla on pakko nyt laittaa Hello Kitty -lippis päähän, kun te kuitenkin laitatte kommentteja. Käytäis Hello Kitty -lippis. Mä en laittaa se. No niin, I am back. Hello Kitty -lippis. With. Joo. Jatketaan. Eli MLG Mursu. Tää oli oikeesti hyvä meemi. Joo, tää on ehkä paras meemi tuolta Team Katte-akkoontilta. Tää Hello Kitty. Siis mä muistan, kun tuossa luki tuossa titlässä Instagramissa, että Katte, sä halusit olla Hello Kitty, niin tässä se nyt on. Tai jotain tommosta. Niin tää on oikeesti paras meemi sit koko Team Katte-akkoontilta, jos se tee kunnon jotain meemiä. Mut. Joo, tää on niinku Hello Kitty ja sit mun naama siihen niinku leikattu. Ja sit mulla on fidget spinner siinä Hello Kitty kädessä. Ja mun naama tosi lukee Hello Kitty. Niinku tää oli hyvä. Tää on varmaan paras meemi Team Katte -akkoontilta. Team Katte, niinku propsit sulle. Tää on sun paras meemi mun mielestä. Sitten, tää on vissiin, jo tää on viimeinen. Kun kuulet sun friendilt,
Että sulla on kohta 7K YouTubessa. Sitten tossa näkyy mun live-subscriberit. Mulla on nyt 8K, että niinku kiittyy oikeesti kaikille. Mut niinku teet on tullut oikeesti ihan hemmetin paljon lisää kuukauden, viikon aikoin. Että tos on mun ilme. Toi oli vissiin siitä, missä videossa toi oli. Mä en muista. Kuitenkin. Ja tää näyttää vähän epäilyttävältä tää, kun mä kaivan selkää, mut kutittaa. Niin, tää mun ilme oikeesti, niinku mä äsken sanoin, nää mun ilmeet käy kaikkiin meemeihin. Et tehkää niitä meemeihin, mulla ei oikeesti niinku, teidän ei tarvi paljon miettiä niinku meemiä, kun mun ilmeet käy ihan mihin tahansa meemeihin. Tässä nää kuvat nyt oli. Mulla oli oikeesti vähän kuvia, mutta ihan sama. Ja muistakaa, 800 tykkäys, se on tosi iso määrä, mutta 800 tykkäys meitsi giveaway ja tän Hello Kitty -lippiksen teille, kun te ootte niin paljon laittanut, että mä haluun tällasen, niin giveaway. Kattokaa nyt, täällä lukee tällänenkin juttu. Hello Kitty, tää on ihan aitoa Hello Kittyn nahkaa tähän lippiset. Tykätkää videos, näitä on oikeesti kiva tehdä näitä videoita teille, kun te katsotte näitä. Ja mulla on taas se päivä päivästä, kun mä oon rippikoulu. Jos teillä on vielä rippikoulu, niin se on oikeesti kun te aloitette. Ei muuta, pitäkää hyvä päivä. Tykätkää videosta. Hello Kitty -lippis giveaway on pystys tulemassa, en tiedä. Joo, ei muuta. Se on. Moro. Yo, okay, now take a trip inside my mind like you was off to Venice. It's me and B.I.G. LMBO cooking like chemists. Take 'em back to way back when, like Dennis the Menace. Causing mayhem on the come up like a young apprentice.